vittu se heitti kivi! Tosiaan. Niin surullista kuin tää saattaakin kuulostaa, niin nää saattaa olla viimeistä jo tapikalla tässä kunnassa. Mä oon tosiaan menossa motonettiin hakee tähän uusia kesiä ja vilkkoja pesemään tän. Sit mä oon kotia, heitän vilkot kiinni, vaihan keittit, laitan vakioon väliin. Lähtee putkivaihtoon, tulee vakio mehupilli takaisin kiinni ja sit tulee toi kaasarin kaikki kurit, pienempi suutin, reikälevit, kaikki tulee, että ihan 100% vakiot laitan tän ja sit tosiaan vaan nettimotoa ilmoitusta ja onhan se nyt vähän oikea miettiä, että nää voi olla vikatajat tämmössä kunnossa ja muutenkin ylipäätänsä vikoja ajaa, koska mä veikkaan, että teille ihan hirveesti tuu ajattaa sitten vakiona, kun onhan se nyt vähän ikävä ajan 4-5 kävisen liikenteen mukana ja tällään, niin no, elämä on. Tää on ollut helvetin hyvä pyörä. On ollut pientä vikaa, joo, saanut tehdä vähän konerempaa muuta, mutta ylipäänsä tää on toiminut tosi hyvin ja tällä on ollut ihan pitun hauskaa ajaa. Tää on niinku kaksipyöreistä ja moottoreista ja tämmöistä opettanut mulle aivan helvetisti ja siis tää on tosi haikea niinku miettiä, että ei kauaa niin tää pyörä on seuraavalla omistajalla, että tosiaan tulkaa ostamaan pois, tulkaa tekemään tarjouksia. Mä heitän, silloin kun tää video tulee ulos, mulla pitäisi olla nettimotoilmoitus jo. Mä heitän linkin kuvaukseen, käykää katsomassa. Se on niinku tosi vaikea jotenkin miettiä, että tää pyörä nyt on ollut mulla päälle vuoden. Mä käytiin hakemassa tää pyörä Vantaalta. 2019 syksyllä olisiko ollut lokakuun lopulla tai marraskuun alussa tai jotain. Silloin tää oli täysin vakio, kun tää tuli mulle. En sano mitä tässä oli enoksia ja muuta. Se oli aika samanlainen tekniikka tässä on nyt. Sillä oli vaan pari putsaria ja muuta. Että aika samanlaisella tekniikalla tää oli sillä. Laittoi sen täysin vakio, kun mä kävin hakemassa ja niin. Ajelin tällä sitten vakiona niin pitkään kunnes tästä tuoren voi tullut pestiä tää kilkkas. Alakerran sitten tähän koneen rempa ja samalla lähti kurit helvettiin, tuli se kuriton alkukäyrä. Mulla oli kesällä pari päivää kiinni enoksi. Mä ostin sen puolilämpällä kaverilta käytettynä, maalasi sitten ja hioja maalasi ja sitten myi eteenpäin voitolla ja nyt tätä sitten talvella tuli tähän enoksi ostettua taas. Koska mä ajattelin, että mä vaan niinku tässä oli vähän vaikeus saada tää toimimaan sillä kurittamalla vakioputkella jostain syystä ja silleen, että kyllä se on kiva ajaa nää ne viimeiset hetkiset täällä pyörällä pystyy ajamaan, niin aivan sillä, että tää toimii niinku pitää, toimii ihan pitu hyvin. Nyt tää pyörä on toinen aivan tärkeä. Mulla kytkinvaari katkes pari päivää, että se on ollut ainut ongelma, mutta sekin on nyt vaihdettu ja nyt tulee noin ketjutkin vaihtaa tossa samalla, niin kulutusat on hyvässä kunnossa, keulan sepat vaihdettu ja nyt tuolla palaa verensavalo. Tää on aika lailla täysin rempattu, että tällä on männän laajettu joku kolme tonnia ja onkohan joo suunnilleen ehkä 3 tonnia ja keulan laajettu ei varmaan tonnia rempan jälkeen ja tää on Lohjalle kestänyt, tää on Järvenpäähän kestänyt, tää on nyt Porvooseen kestänyt, tää on vaikka miten pitkään roadtrippejä käynyt vetämässä ja tää vaan aina on kestänyt ne. Ei oo jättänyt tielle muuta kuin bensan loppuessa ja silloin kun leikkas sen kerran. Helvetin hyvä pyörä, suosittelen ostamaan. Kunnan myynti puhua taas tähän väliin. Niinku haikea fiilis, että tää pyörä lähtee jossain kohtaa. Toivottavasti mä otan pian niin saa isompaa pyörää alle, mutta niin. No, mikään ei oo ikuista.
No niin tosiaan, jos joku miettii, että tuleeko tämän pyörän tuorevoitolla, niin ei helvetissä. Mä en halua, että tää seuraavistalla leikkaa kiinni sen takia, että tässä on joku vittu tuorevoitolla. Osat saa mukaan, mutta mä en sitä lähde asentamaan. Ja tosiaan manuaalibensa ainakin säilyy tässä, että en lähde mitään automaattisia laittamaan. Mennään vaan. Ja tosiaan, jos joku haluaa tähän, jos nyt joku haluaa ostaa tämän pyörä, miettii, että ei halua vakiopyörää ostaa. 100 euroa enoksi mukaan, 150 enoksi asennettuna. Lähtee etenen kato pito. Se ei ihan pitulti kivi muu. Tosiaan nyt ois vakioputki kiinni ja tää älkää kulje. Tää jotain oikein jaksa kiertää. Meneekö se 4-5? Meneekö? Oi, 4-5, 4-6, 4-7, vedetään uusia ennätyksiä. 4-9, 4-8 nyt hyytyy, nyt oli vähän ylämäkeä. 50, 4-9. Täällä on vielä kuutosvaihe. Nyt tää on tosiaan täysin laillinen mopo. Okei, vilkut puuttuu, ne mä laitan kiinni ihan just. Varmaan huomenna, kun mä saan tehtyä kiinnikkeen, mutta Tämä on Suomen valtion mukaan mopo. Tämmönen mopon pitäisi olla. Paljon se 50 meni mittariin. Ei vitussa. Meni 50 mittariin. Mulla meni 60 mittariin. No sun mittaris kusettaa ihan vittuna. Siis tämähän niinku painaa kaasua, niin jotain tapahtuu. Ei tässä paljoa tapahtu, vähän. Tässä on yllättävän hyvin vääntää, ei uskois. Ei tää tunnu, että tää ylämäki hyytyis. Tää vaan kulje. Mikä hävis kaikki puristukset? Häviskö? Joo. Mitä vittua? Mitä vittua? Ei se vittu mitään puristuksia. Ei oo hyvä. Ihan sama.